Se on Jussi Palva Verstas-arkkitehdeltä. Ja tämä Espoo-yhteys on siis tietysti Otaniemen Aalto-kampuksen hieno väreen rakennus. Menkää tutustumaan, se on todella hieno, tekee välittömästi mieli opiskella. Palva keskittyy työssään tilojen laatuun ja kiinnittää erityistä huomiota sisä- ja ulkotilojen vuorovaikutukseen. Hän on yhdessä yhtiökumppaneidensa Riina Palvan, Ilkka Salmisen ja Väinö Nikkilän kanssa saavuttanut 16 ensimmäistä palkintoa arkkitehtuurikilpailuissa. Ole hyvä, anna mennä. Kiitoksia. Kuuluuko tämä puhe? Joo. Eli väre on rakennus Otaniemessä, joka muodostaa kaupunkitilallisen kokonaisuuden yhdessä Alva Raalon suunnitteleman teknillisen korkeakoulun entisen päärakennuksen ja sen entisen pääkirjaston kanssa. Väreen perusyksikkönä on tilamoduli, joka on käytöltään joustava ja se saa kokonsa Alva Raalon suunnitteleman Otaniemen kampuksen inhimillisestä mittakaavasta. Väreen laajuus on 45 000 neliömetriä. Silti se on helposti hahmotettava, tuntuu pieneltä, ehkäpä jopa kodikkaalta. Väreessä on metron pääsisäänkäynti. Kauppakeskus A-Block, taiteiden ja suunnittelun korkeakoulu Arts ja kauppakorkeakoulu. Väreen tärkein tila on aukio, joka syntyy uusien ja vanhojen talojen väliin. Se on nimeltään korkeakouluaukio ja tärkein ääni, mitä siellä voi kuulla, on puheen sorina. Se kertoo siitä, että siellä oikeasti ihmiset kohtaa, ei ajoneuvot. Otaniemen maamerkkinä säilyy Alva Raalon sinne aikanaan suunnitteleman TKK:n entisen päärakennuksen, nykyisen Aalto-yliopiston kandikeskuksen amfi. Väre on tällainen kylämäinen kokonaisuus, joka muodostuu näistä perusyksiköistä, tilamoduleista, jotka muistuttaa taloja kaupungissa. Tämä väreen tilarakenne on helposti luettavissa sisältä ja ulkoa, ja se helpottaa tämän rakennuskokonaisuuden hahmottamista ja saa ihmisen tuntemaan itsensä oikean kokoiseksi tuolla. Väreessä sekoittuu kauppakorkeakoulun ja taiteiden ja suunnittelun korkeakoulun opetus ja opiskelu. Ja tästä on odotettavissa jotain mielenkiintoisia tuloksia lähitulevaisuudessa. Taiteiden ja suunnittelun korkeakoulun aulatilat toimii näyttelytiloina, jossa on esillä jatkuvasti vaihtuvassa näyttelyssä opiskelijatöitä. Ja aulojen läpi pääsee kulkemaan, se toimii reittinä metroasemalta eri korkeakouluille. Ja matkan varrella näkee taidetta, designia ja taiteen tekemistä. Tämä taide ja design on näissä aulatiloissa kaikkien saavutettavissa, eli siellä voi laittaa töitään esille niin, että ne kohtaa laajemman yleisön. Aulat on myöskin kohtaamisen paikkoja. Siellä voi tavata, työskennellä, syödä, juoda.
ja ihan vaan viihtyä. Ja auloista tosiaan on selkeä näköyhteys työpajoihin. Ajatus on, että taiteen ja designin tekeminen tulee näkyväksi. Ei pelkästään se tehty taide, vaan myös sen tekeminen. Täällä opiskelun ytimessä on työkahvilat, joissa opiskelijat ja opetushenkilökunta tapaavat. Väre on nykyisen mallin mukaisesti hyvin intensiivinen käytöltään. Tämä vaatii opiskelijoilta ja henkilökunnalta tiettyä kurinalaisuutta ja toisaalta se lisää kohtaamisia ja mahdollisuuksia hyvin edellytyksiin, teknisiin edellytyksiin kaikille opiskelijoille. Ja tekeminen on nostettu jalustalle, hyvät edellytykset sille. Väreen yhteydessä on kauppakeskus, joka on uudenlainen sillä tavalla, että sen konsepti on muunlainen. Kaupat sijaitsee siellä, mistä ihmiset kulkee läpi mennessään joukkoliikenteeltä opintoihin, eli maan tasossa, aukioiden äärellä. Toisessa kerroksessa sijaitsee kuntosali ja opiskelijaravintola. Ja Väreessä kannattaa käydä. Siellä on aina uutta nähtävää ja sinne pääsee, toisin kuin monet ajattelee, että se on sellainen suljettu, niin kuin vanhastaan ajatellaan, että korkeakoulut on, mutta sinne voi mennä ikään kuin taidenäyttelyssä käymään. Kiitos.